Ylijohtajan tehtävähän lakkaa ja loppuu, kun elyt lakkautuvat. Eli uusiin tehtäviin tulee minun tapaisen henkilön hakeutua sitten uudessa maakunnassa tai lupa- ja valvontavirastossa. Onhan tietysti mahdollista, että minun tapaisella johdohenkilöllä on joku vanha taustavirka, joka sitten mahdollistaisi siirtymisen joko uuteen maakuntaan tai lupa- ja valvontavirastoon. Mutta oletettavaa on, että edessä on uuden työpaikan hakeminen tyyppiselle henkilölle. No, uudessa maakunnassa ihmisten, yritysten ja yhteisöjen useimmiten tarvitsemat palveluthan kootaan tavallaan yhden luukun taakse. Tämä on heidän kannaltaan erittäin tärkeä, se lisää nimenomaan joustavuutta kokonaisvaltaisessa asiakaspalvelussa. Erityisen tärkeää on myös aluekehittämisen työkalujen kokonaisuus, erityisesti rahoituskokonaisuus, joka tulee nyt uudessa maakunnassa yhden organisaation taakse ja mahdollistaa sitten kokonaisvaltaisen synergisen rahoituksen suhteessa asiakkaan kulloiseenkin tarpeeseen. Tietysti valtakunnallisesti ajatellen merkittävin tähän uudistuksessa, sote-maakuntauudistuksessa tulee olemaan itse sote-kokonaisuuksien kokoaminen yhteen maakunnittain. Siinähän me päästään 400 erillisorganisaatiosta 18 sote-palvelukokonaisuuteen, minkä uskoisin kyllä tuovan merkittäviä kustannussäästöjä ja myös palvelun tehostamista asiakkaiden kannalta. Mutta päästäänkö siihen ja millä tavalla, niin on tietysti se mielenkiintoisin kysymys tässä lähikuukausien aikana. Tällaiseen uudistukseen kuin sote-maakuntauudistus, niin liittyy kyllä luonnollisesti haasteita. Minun mielestäni merkittävin haaste tulee olemaan uuden yhteisen toimintakulttuurin luomisessa. Se on aina tämän tyyppisissä muutoksissa se suurin haaste, koska monesti me tahdomme ottaa kaikki vanhat tavat toimia mukaamme ja haluamme pitäytyä entisessä, vaikka meidän pitäisi kyetä luomaan uutta toimintakulttuuria. Totta kai henkilöstöllä tulee olemaan merkittävä asema uuden toimintakulttuurin luomisessa ennen kaikkea, kun luodaan uutta työyhteisöllisyyttä ja uutta henkeä. Mutta kyllä kaiken on lähdettävä esimiehistä ja johdosta. Ja uuden toimintakulttuurin luomisessa on itse asiassa lähdettävä jo nyt, kun teemme muutosta. Siinä on jo luotava uuden toimintakulttuurin juuret. Mutta ennen kaikkea sitten, kun siirrymme uuteen maakuntaorganisaatioon, niin johdon on näytettävä esimerkkiä uudesta tavasta toimia ja uudesta yhteisöllisyydestä. No, luonnollisesti tällaisen uudistuksen onnistumiseen aina sisältyy moninaisia riskejä. Meillä on käsillä luonnollisesti tällä hetkellä hyvin ajankohtaiset valtakunnalliset riskit, jotka lähtevät uusien säädösten mahdollisista muutostarpeista, merkittävistä muutostarpeista, jotka tulevat sitten merkitsemään myös aikataulullisia muutoksia, uhkana jopa koko uudistuksen viivästyminen. Valtakunnan tasolla tähän uudistukseen sisältyy myös poliittisia riskejä, joka tarkoittaa sitä, että hallituspuolueet eivät pääse yksityiskohdista yksimielisyyteen, ja tämä tulee sitten osaltaan myös viivästyttämään uudistus. Mutta mitä riskejä uudistuksen onnistumiseen on täällä maakunnassa? Aiemmin tuli jo esille osittain riskinä ja haasteena tämä toimintakulttuurikysymys. Ja tähän liittyy sellainen riski, että jos me lähdemme siitä periaatteesta, että jokaiselle jotakin, kuten nytkin periaatteella rakennetaan maakuntaorganisaatio, niin se tuo kyllä riskejä. Se tuo tehottomuusriskejä ja kustannusten hallintariskejä. Meidän pitäisi kyetä nytten luomaan sellainen maakuntakonserni, joka on mahdollisimman tehollinen toiminnaltaan ja unohtamaan aiemmat rakenteet ja luomaan uusia rakenteita. No, toinen merkittävä riski onnistumiselle tulee kyllä liittymään rahoitukseen. Onko Kainuun tuleva rahoitus kriteeripohjainen
yleiskatteelle rahoitus riittävä sitten maakunnan kokonaispalvelujen tuottamiseen. Tämä on todellinen riski minun mielestäni ennen kaikkea, jos tämä rahoitus pienenee nykytasosta merkittävästi ja liian nopealla tahdilla, eikä uusi maakunta kykene siihen sopeutumaan. Se muodostaa sitten ehdottomasti riskin maakunnan palvelukyvylle. Toivon, että asiakaslähtöisyys näkyy konkreettisesti uuden maakunnan organisoitumisessa. Samoa ja asiakkaita ja asiakkaiden toimintaketjuja tulisi palvella riittävän yhtenäisissä ja riittävän suurissa organisatorisissa kokonaisuuksissa, jotta saadaan riittävästi palvelukykyä ja vaikuttavuutta toimintaan. No, uusi maakunta pystyy myös kuuntelemaan asiakkaita. Yhden luukun periaate mahdollistaa myös asiakkaiden sidosryhmien kokonaisvaltaisen kuulemisen aiempaa paremmin. Ja sen tulisikin olla lähtökohtana omien palveluiden kehittämisessä uudessa.